Derp-a-derp. Ei, että pelataan Minecraftia. Ota! Nää kipee vettä pitkin. Mä kuolen kohta. Ui! No, grappling hook. Do your shit. Ui juman kautta. Harmode sydän. Aa, ihana musiikki. Onks siellä tää Halloween musaa? Tuttu tän, tuttu tän. Juu. Mä en uskalla lähteä. Underground Halloween musa. Mä en uskalla lähteä veden alta, kun täällä on käneitä. Tänne. Häh? Tänne. Kuule hitaasti ja varmasti. Täällä on vettä ja illuminat päät. Voi illuminati. Saa. Just die. Venä. Täällä on joku skeleton. Joku skeleton. Jatkaahan. Onks näin suora tunneli alas? Juu. Vähän siisti biisi. Tää My Little Pony-biisi. En tiedä, vähän paha. Niit pinkkejä miehiä, mitä pääsee karkuun, kun hyppää katolle. Muista, kun se yritti tehdä sitä meteorifarmia. Ei. Mäkin ymmärsin, mitä tehdään. Tarvii olla 100 blokkia, niin voi tehdä sellaisen alueen niille. 50. Ajaa. Mä olisin löytämätöntä aluetta. Enää ei tutkia sitä. Yksin aluetta, mitä ei löydy. Jätkä on 2 kilsaa maan alla. Tiedätkö, menee hetki. Jalka ei ole sama kuin metri, kuten on eri. Onks se osunut vielä tohon helvettiin? Juu, täällä mennään. Ai. Tää vesi despawnaa tän lagin takia. Ui saakeli. Nyt täällä on niitä pinkkejä. I'm gonna die. Hei, ehkä mä en kuolekaan. Nyt tulee komea loppu. Loppusilaus, kun Miro kuolee. Mikä on Crystal Shard? Se on sellainen jännä. Täällä on kobalttia. Sarda. Here is cobalt. Come down, we need cobalt. Pysähdy mun kohalle. Mä arvasin, että tolleen kävis. Ai niin. Lintu muuttaa ulkona. Ai niin. Onks ne vähän OP noin kauksen tyypit? Joku 300 helttiä, niin ei ota mitään damaa melkein. Sitten pystyy teleporttaan kun jäkin Slender. No jep. Täällä on yksi vitun illuminaatis laimi. Vähän trollii mua. Minecraftia. Ai jaa. Noni, that's it. Okei, okay, Minecraftia. Vai? Minecraft. Juu. Noin. Nähdään Minecraftissa.